Moikka moi! Me ollaan Syystuuli Nits. Mä oon Katarina ja vieressäni on vaimoni Aino. Moikka! Ja tällä kertaa ootte tullut seuraamaan, kuka on tämän huushollin, tämän pääsiäisen voittaja, kuningatar. Katarina on kovin kilpailuhenkinen ja mä en ollenkaan tajunnut, että joku kilpailu. Totta kai tää on kilpailu. Eli kyseessä on, nyt mulla on Ainon puhelin, koska me kuvataan mun puhelimella, niin onko sulla haaste? Fool Me Once Fibersin Lauran kehittämän Neolen maratonin haasteosio. Ja tässä hän on tehnyt tämmöisen 15 kohdan listan ja me päätimme tehdä tämän. Ja se, joka voittaa, sitä saa tämän päivän ja huomisen kaiken kunnian. Paitsi jos olin minä, niin minä muistuttelen tästä vielä 5 vuoden päästäkin, että minä olen voittanut tällaisen haasteen. No ei, minä vaan tässä nyt lörpöttelemisen vuoksi. Me kerrotaan meidän keskeneräisistä töistä tämän haasteosion jälkeen. Nyt alkaa. Ensimmäinen kohta. Yli vuoden vanha keskeneräinen työ. Sinä saat aloittaa. No. Tää on varmaan, en muista montako vuotta. Mä en oo edes ihan varma, onko se tulossa paita vai takki vai mitä. Sitten mulla on vielä täällä tämmönen purkki, missä on näitä osia tähän. Mut onpa ihanaa, onko sulla sitä lankaa vielä? Sekin on vähän semmonen, että sit mitä jos se ei riitäkään, koska se on virolaista villaa, mitä mä oon ostanut Tallinnasta joskus varmaan 10 vuotta sitten. 10 vuotta sitten? No en tiedä, ei sit ehkä ihan niin kauan ole, mutta no olisiko 7 vuotta. Ja sit, että löydänkö mä semmoista enää? Mut onpa ihana. Siis tässä on ihanat värit. Ihanat värit. Mutta musta sun pitää tehdä tää jotenkin valmiiksi. Niin. Musta tosi kaunis. Niin. Ihanaa. Anteeksi. Hui. Mä haluan, että vedit kiinni. Mutta En mä saa sitä pidetty kiinni, kun sä vedit sen niin kauas. Anteeksi, mutta mä halusin vähän esitellä tätä, koska musta on tosi kaunis. Onko tää iso äidin neliö vaan? Onko tässä joku malli tietty? Ei se. Mun mielestä olisikohan ollut Novitan lehdessä joskus, niin oli tällä ruutumallilla tehty takki. Se oli siinä kannessakin silloin. Siitä on useampi vuosi. Joo. Se on hieno väri. Sopisi sinulle paidaksi tai takiksi tai... Kyllä. Eli 1 piste sinulle. Ja sitten täältä tulee minun... Voi vitsi, tää on mulle jotenkin tosi rakas. Tää on jotenkin ihana. Siis tässä on tuo Jenna Kostatin Neulotusta Kalevalasta suolaulu Talvi. Ja siis voi vitsi, mitä minä rakastan tätä. Mutta siis tää kirjoneule on niin kun... Siis tää on jotenkin vienyt ihan sikana aikaa. Että mä oon tehnyt 1 kirjoneulen villapaidan aikaisemmin. Ja tää on vaan tosi hitaasti. Mä aloitin tän varmaan niin kuin yli vuosi sitten, kyllä. Mä en tarkkaan muista, milloin mä tän aloitin, mutta tykkään tästä ihan tosi paljon. Tässä on lankana Kaarama Jonsin haikkia värissä luumu ja toffee. Ja mä vähän muokkasin sitä ohjetta. Ja mä siis aloitin tän ylhäältä alaspäin ja mä en tee tähän mitään korkeata kaulusta, vaan tämmösen lyhyen. Ja mua vähän pelottaa, millainen tästä mahtaa tulla, mutta mä tosi paljon tykkään tästä ja haluaisin saada tän nyt valmiiksi. Mutta tosiaan tää niin kirjoneula on vähän niin kuin, se on vähän haastava mulle ollut. Tää on nyt toinen ja se on vähän hitaasti edennyt. Yli 3 vuotta hillottua lankaa. No semmoista minulla olisi vaikkapa tämä Louhittaren luolan Ilmatar. Tässä on merinovillaa 50% ja silkkiä 50%.
Tää on hieno. Musta se on tosi hienon värinen. Sopii Ainolle. Se on tosi kiva. Tosi kiva. Really nice. Miten se on noin, niinku, että se on sulla 3 vuotta ollut tekemättä? Mä en tiedä. Eikö sulla ollut sitä lisääkin vielä? On. Mulla on oisko niitä ainakin 6 vyyhtiä. Ahaa, onko se 50 grammaa? Se oli niin pieni. Vai onko se 100 grammaa vaan tosi tiiviisti? 50 grammaa. Joo. Tätä näytin viime videossakin. Tää on Novitan jotakin tällaista kausilankaa tai en mä tiedä, kausiväriä, en mä tiedä. Mutta tää on ollut mulla varmaan 3 vuotta. Että on ostanut silleen, että vitsi kun sais neuloa, vitsi kun olisi kiva tehdä jotain. Ja sitten on silleen, että jännä, ja sitten tää on ollut. Mutta nyt mä ajattelin, että jos mä tekisin näistä, yhdistäisin mustaa ja tekisin näistä villasukat. Voitko kuvitella? Mm-hmm. Ja sittenpä ois silmukkakaapelit. Tarkoittaako se semmosia niinku puikkoihin laitettavia? No ihmiset on kuvannut tollasia. Vai sit niinku... Mulla on tää yksi, minkä mä sain Katariinalta. Petitenitin kaapelia molemmilla on. Minä annoin Ainolle yhden. Ja mä tykkään näistä. Mä tykkään näistä niinku sovittaa. Joo. Siis niinku olen laiska vaihtamaan. Mä käytän siis sellaisia vaihtopäisiä Knit Pron puikkoja. Niin mä oon laiska vaihtamaan niitä kaapeleita. Niin nämä on tosi hyviä. Mä täytyy olla vaan tosi varovainen, että on mulla tässä, tässä elämässä niitä silmukoita karannut. Mutta tykkään näistä, että nämä on kyllä vähän ankeen värisiä. Nyt kun mä näin, että ihmisillä on mitä kaikkia tosi hienon värisiä, mutta mä ostin nämä Piipashopista vaan silleen, että no mä voisin testata noita. Niin, nämä on tämmösiä vaaleita ja tämmösiä vähän ei minkään värisiä. Mut joo, pariton sukkaprojekti. No. Tää lähestyy kovaa vauhtia jo tämä toinen, mut siis tämä sukka. Olette tavanneet tämän sukan aikaisemminkin? Kyllä. Niin nyt eilen mä sain tehtyä sitä tämän verran. Tosi hyvin. Tätä toista. Tosi hyvin. Tää on ollut sillain verrattain pitkään pariton. Musta tuli ihanaa, että sä etit niitä sun vaatekaapista. Niin, etin, kun Katariina kysyi, että saako tehtyä sillä, että on kantapää eri värinen. Ja sitten mä olin näyttämässä sitä, että tää kantapää on tehty eri langalla. Niin sitten mä etin niitä mun vaatekaapista, että... sitten mä vastasin, että en mä oo tehnyt niitä vielä valmiiksi. Niin. Mut sit sä teit tosi paljon. Niin tein. Tää on nyt kohta lähestyy kantapäätä. Joo. Sulla on niin pieni jalka. Niin. Tätä minulla ei ole. Minulla ei ole paritonta sukkaprojektia. Koska mä en juurikaan neulo sukkia. Avattavia silmukkamerkkejä. No, niitäkin. Minulla on 1. Mitä? 1. Miten sulla voi olla 1? Tää tuli kauan päällisenä tai jonakin. Niin tulikin. Tää oli kiinnitetty yhteen vyyhtiin, kun mä ostin lankaa. Vai sä ostit lankaa? Mä ostin sulle lankaa ja mulle lankaa. Niin. Mut siis, eikö sulla ole enempää? Ei mulla avattavia. Mulla on niitä mun itse tehtyjä, mitkä on semmosia renkaita. Mut 1. Mutta se on 1. No 1kin riittää. Itselläni meinaan on täällä kyllä niinku tommosia metallisia, en mä tykkää niistä. Mulla on nyt 3 värissä, että on noita merkkejä ja muitakin. Niin on tämmönen käsityötarvike miniboksi, niin niitä mulla on. Ja mä tykkään niistä tosi paljon. Mä tykkään käyttää sille, mä teen jotain raaklania tai jotain muuta. Että mulla on tommonen niinku hienompi, isompi merkki, vaikka toi kamera tai noita Ainon tekemiä, niin siinä niinku kerroksen vaihtamiskohdassa ja sit noit basic pienempiä sit niinku raklaneissa. Käsin värjättyä lankaa. No, nää nyt löytyi sillä heti helposti. Joo, mitäs sulla on siinä? Täällä on Freya Yarns, Candylandia. Tottahan oli siinä sun Date Night Dropsin mekossa, mitä sä teit viime ja edellisvideolla. Joo. Kyllä. Ja sitten tällaiset. Aaraa, joo. Mikä se on? Outa ja mielen maisema helmikuu. Mielilankaa.
Ja sitten tällainen. Fool Me Once. Merinosokki. Mikä toi väri on? Wuthering Heights. Joo. Ja sullahan oli silleen, että sulla ei ole sun mitään omaa... On, mutta oliko siinä kohtavia sellaisella itse värityllä langalla? Ei, muuta kuin vaan käsivärittyä lankaa. Ai, no sit mulla oli myös tämmöiset löysin. Vitsi, ne on sun väriset. Niin, mä oon värjännyt avokaadolla nää. Molemmat? Joo, tää oli niin se ensimmäinen. Ja sit mä laitoin, kun se lientä oli vielä jäljellä, niin tää on tämmönen tosi hennon vaaleanpunainen. Kyllä. Joo, sä sanoit tuossa mulle, että se oli sulla niinku huivina jo. Niin, mä muistelin, että mä käytin kaiken, mutta oli mulla jäänyt näköjään nää vielä. Okei, joo. No niin, onpa kivat. Hei! Täällä on kuulkaas... miten nää näyttää näin epäviettäviltä nämä mun vyydit. Mutta siis tää oli mun ihan niinku siis testi. Eli siis mun itse värjäämää lankaa elintarvikeväreillä. Tää on jotakin lankavan... mitäköhän? Niitä on niitä sulava ja sujuva ja mukava ja... Ei nyt millään muista. Mutta olisiko tää sportvahvusta lankaa ehkä? Yritin värjätä siis semmosilla Dr. Oetkerin, miten se sanotaan? Oliko ne niitä? Ehkä. Mun mielestä ne oli Dr. Oetkerin elintarvikeväreillä, mitä aina on käyttänyt jossain leivonnassa. No, mutta minähän ostin tuosta niin kuin, ruokakaupasta. Ja siis näihin meni semmoiset pienet putelit, niitä mustaa ja punasta. Ja mähän ajattelin, että siitä tulee semmoinen ihana viininpunainen. No, eipä tullut, kun tuli tällainen hyvin vaaleanpunainen, niin tää voisi olla niinku Ainolle nämä värit. Että mä en ehkä sitä osannut oikein purettaa näitä. Mä yritin niinku etikalla. Ja siis tää oli tosi semmonen testi. Mutta haluaisin oppia. Ja mua ehkä kiinnostaa enemmän semmoset elintarvikevärit tai jotenkin niinku nää, mitkä nää on nää tämmöset väriaineet ja pigmentit. Kun sitten taas Ainoa ehkä kiinnostaa enemmän kasvivärjäys. Joo. Mutta mä oon kyllä tosi paljon nyt ihastellut, kun ihmiset näyttää niiden kasvivärjäyksiä. Että... Kyllä. Joo, mennään eteenpäin. Reissumuistolankaostoksia. No Mä otin tän tämmöstä, kun mä ostin viime kesänä Tallinnasta. Tässä on tämmöstä pellavaa. Onko se linas? Joo. Joo. Ja sitten tämmöstä mohairia. Mikä se mohair oli? Silk mohair, midara. Siis tää oli siitä läheltä sitä vanhan kaupungin sitä muuria. Joo. Siinä oli semmoinen pieni liike. Niin mua harmittaa, että miten mä en ostanut sitä mohairia. Mutta mulla ei ollut silloin vielä semmoinen mohair-vaihe. Niin mulla tekisi mieli mennä sinne ensi kesänä ja katsella niitä mohaireja, koska musta oli aivan ihastuttavan värisiä, kun en nähnyt koskaan. Näytäpä tätä vielä, mitä sä teet siitä. Tällaista paitaa oon aloittanut. Tosi kaunis. Niin, toi oli mitä pellavaa? Linas pellavalankaa ja sitten mohaireja yhdistetty. Joo, tosi kiva. Mun matkamuistolanka on myös Tallinnasta viime kesältä. Tää on Karnaluksista. Tällä ei muistaakseni ole mitään erityistä nimeä, muuta kuin vaan virolaista villaa. Tätä myydään niiden nettisivuillakin. Ja sitä on 2 vahvusta. Tää on fingerin vahvusta 400 metriä 100 grammassa. Ja sit niillä on semmoista, sähän taisit ostaa semmoista 800 metriä 100 grammassa, mikä on ihan crazyn ohutta. Mutta siis tää on musta tosi jotenkin ihanan värinen. Tosi ihanan värinen. Tässä on 236 grammaa. Nää on niinku jänniä vyyhtejä. Mutta musta oli aika edullista. Ja ihana väri. Seuraava on jokin mysteerineulana neulottu neule. Mullakaan ei nyt tässä oo, mutta mä tajusin, että mehän ollaan tehty sitä Veera Jussilan. Totta. Lasketaanko se tähän sitä omanlainen paita? Joo. Sehän oli niinku mysteerineule, että
Mutta meillä kummallakaan ei sitä nyt ole tässä, eikä se on, mä en tiedä missä boksissa se mahtaa tuolla olla. Mulla tuli se vastaan tuossa, kun mä kaivoin näitä, mutta en mä tajunnut sitä jotenkin ollenkaan. Joo. Aina voisi esitellä sitä joskus, kun se Ainon versio on jotenkin tosi ihana värinen. Kesken jokin työ, jolla osallistut johonkin kaliin, eli yhteisneulontaan. Annin ajatuksi Anni. Mm-hmm. Niin huivi kal. Mulla on tämmöiset, näistä puuttuu reunapitsit. Mitäs lankaa tässä on? Tää oli se mikä näkyi siinä ekalla videolla, meidän videolla, missä oli niin kuin, tässä oli jotakin... Isakerin spinni ja myös Isakerin joku mohair, mä en muista mikä. Onko tämä joku tietty malli? Ei. Se on sun omasta päästä. Mm-hmm. Ja sitten tähän tuli joku reuna. Sitä ei ole tässä mukana sitä reunaa. Ei. Mä oon sitä aloittanut ehkä sillä tuon verran. Joo, okei. Okay. Ja sitten? Sitten on toinen tämmönen huivi. Tää on mun itse kertystä langasta. Villaa ja silkkiä ja en muista. Olisiko tässä pellavaakin seassa? Ihanan värinen. Niin, tähänkin mä oon suunnitellut jotain. Mihin se tulee? Siis tuleeko tähän pitkälle sivulle vai... Tänne reunaan. Sinne reunaan? Joo, okei. Okay. Aivan, eihän nyt ihmiset... Tai siis niinku, yleensähän ei varmaan tehdä tämän suoralle sivulle, vaan tuohon. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Mm-hmm. Joo. Ja mullapa on tässä tämä raidallinen puuvilla paita, jolla osallistun kuitukuiskaajan kesäinen KAL 24, eli siis kesäneuleisiin. Tästä puuttuu vielä hihat viimeistelemättä, niin semmonen juttu. Rauma Kaanin petunialangasta, johon tykästyin kovasti. Neuleohjekirja, josta et ole neulonut vielä mitään. Mä otin tähän tämmösen. Kenenkäs kirja se on? Sanna Vatasen Neulo virkkaa kirjo Jämälangasta. Tää on vuodelta 2010 ja mun mielestä mä oon ostanut tän silloin aika lailla siinä silloin kun tää ilmestyi. Mä ihastuin tohon kannessakin näkyvään hameeseen. Ja sitten täällä oli semmoset no, tääkin oli musta kiva. Joo, kyllä. Ja sit semmoset shortsit, semmoset Joo, kyllä. Ja koska rakkaudessa ja sodassa kaikki on sallittua, niin kävinpäs Ainon ollessa suihkussa nappaamassa kirjan, jonka mä oon antanut Ainolle. Siis tämähän on nyt niinku yhteinen kirja, että niinku... Joo. Sodassa ja rakkaudessa kaikki on sallittua ja tää on rakkautta ja kilpailua, joten sanoisin, että lasketaan Lotta H. Lötgrenin havaintoja, neuleita ja esseitä metsästä. Ja siis täällä on, katsoin tätä joku kerta tässä. Ja tavallaan mä vois houkuttaa esimerkiksi tämä mustavalkoisena. Ja sitten täällä oli muistaakseni joku liivi, josta myös pidin. Joku liivi. Woodpecker liivi. Mutta tästä kumpikaan meistä ei ole tehnyt vielä mitään. Päättelemätön työ. Eikö sulla ole päättelemätön työtä ollenkaan? Ei, mä päättelen aina kyllä saman tien, jos mä saan jotain valmiiksi. Mulla on vaan näitä tämmösiä keskeneräisiä. Ai joo, okei. Okay. Mulla on ollut nämä valmiina vuoden. Oikeesti. Siis villasukat ihan vaan omalla. Niinku silleen omasta ja Ainon päästä. Tai että olen kysynyt Ainolta neuvoa näihin. Ja sit mä näin jossain semmosia, että oli jotakin palloja. Ja sit mä tein tähän tällaisia palloja. Nää on Novitan langasta. Tää oli joku semmonen... en millään nyt muista nimeä, mutta semmonen kausiväri, johon ihastuin. Ja siis tää on samalta vyhdiltä ja näissä vaihtuu tälleen tää väri, että nää on vähän eri sävyiset. Mutta nämä pallorot täällä ovat päättelemättä. Niin, piste mulle. Vaikka tää ei ehkä nyt ole mikään semmonen ylpeilyn aihe, että mä en ole käyttänyt näitä kertaakaan, koska
Mä en ole päätellyt näitä. Paita tai takki, joista puuttuu hihat. Semmoistakaan ei ole nyt. Ihme kyllä. Oho. No, minullahan on. Voi, tämä on yksi työmaa. Aloitin jo aika kauan aikaa. Mä oon neulonut tänne tällaisen merkinkin jo tonne niskaan. Ja tää on siitä niin kuin... Tää on tästä, mutta mustavalkoisesta. Ja tää on siis niin kuin Karnaluksista viime kesältä. Oliko se oikeasti viime kesä? Joo. Niin aloittamani villapaita, vähän gingerbread-ohjella, joka on ilmainen ohje Ravelryssä, mutta sitten toisaalta myös vähän omasta päästä tämmöinen Raklan aika iso villapaita, ja siis se on niinku helmasta ok, mutta hihat odottelevat, ja nyt mä en enää oikein muista, että kun mä katsoin siitä, että mistä kohtaa vyyhtiä se väri niin kuin jatkuisi, että voisin niin kuin jatkaa tavallaan siitä väristä, niin en enää muista sitä. Ja sitten toiseksi mä nyt ehkä vähän kyllästyin. Tai siis niin kuin, tää ei ehkä ollutkaan niin hauska, mitä mä ajattelin, tää liukuväri. Tai että tää on tosi vaalea mun makuun tää. Tämähän olisi, ja sitten tää on aika karheeta tää nyt sit kuitenkin, kun tälleen, no kyllähän tää nyt tässä kastelussa pehmenee. Mutta tähän olisi sopinut joku musta mohair-kaveriksi, niin sitten tässä olisi tullut vähän tummempi, ja sitten se olisi tullut ehkä vähän semmonen niin kuin minun näköisempi ja vähän pehmeämpi. Mut joo, tää olisi tarkoitus pusertaa valmiiksi jossain kohtaa, kun tää on näin pitkällä jo, niin ei voi luovuttaa. Työ, jonka kanssa ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä. No semmoistakaan mulla ei ole esitellä. Voitanko minä tämän haasteen? Nämä on ehkä vähän epäimarteleja nyt nämä kohdat, miltä saattaa ratkaista tämän mun voiton tässä. Koska mä oon, jos on ollut joku epäonnistuminen, niin mä oon purkanut sen. Tai sit mä oon luovuttanut ne eteenpäin. Niin. Ihan fiksua. No, mulla on myös tämmönen, mikä on ollut tuolla vähän piilossa. Tuolla laatikoiden seassa. Eli tällainen viime keväänä tekemäni ihana teepaita, joka on siis, tää on Ropsin muskatlankaa, ja tää on silleen basic Raglan vähän omasta päästä, mutta sitten mä löysin Ravelrystä semmosen tosi ihanan kirjoneulekuvion, joka oli siis ilmanen. Tää oli jostain, niin kuin muistaakseni jostain vanhasta kirjasta, siis niin kuin jostain historiallisesta kirjasta löydetty silleen yli 50 vuotta vanha niin kuin malli, joka oli laitettu Ravelryyn, joka oli tehnyt siitä sitten semmoisen niin kuin päitetyn version, jossa tekijänoikeudet siinä oli sitten silleen niin kuin vanhentunut, mutta hän kuitenkin jakoi sitä ilmaiseksi, niin tällainen kuvio. Ja musta on jotenkin tosi hurmaava. Mutta tässähän kävi sit vähän silleen, että no itse asiassa tää on nyt mun toinen kirjoneule. Mähän sanoin, että toi olisi mun toinen suolaulu, mutta tää on toinen. Ja koska tää on puuvillalankaa, niin tää oli aika silleen raskasta tehdä kirjoneuletta. Ja sit tähän ei venynyt sit tietenkään samalla tavalla. Niin tästä tuli aika tiukka. Ja sit mä tein vielä sellaisen pienen mokan, että tää on aika niinku lyhyt. Ja mähän teen tällaisia niinku kropattuja. Ja ei siinä mitään, mutta tästä tuli ehkä vähän liian lyhyt. Niin mun pitäisi ehkä purkaa toi resori ja sitten jotenkin keksiä, että miten mä jatkaisin tätä kuviota ja jatkaisin sitä vähän pidemmälle. Mutta sitten muutenkin mä vähän mietin, että se on niinku silleen rento tästä ylhäältä, mutta sitten tähän vyötärölle se on sitä aika kireä tosta toi kirjoneule. Niin mä mietin, että saaks mä siitä mitään järkevää enää ikinä aikaiseksi. Mutta mä en haluaisi myöntää, tää on menetetty tapaus. Mä en haluaisi. Vaan mä haluaisin uskotella itselleni, että tämän voi vielä pelastaa ja minä saan tästä vielä ihanan kesäpaidan. Mutta koko viime kesänkin tämä oli tuolla laatikossa tai jossain pussissa lankojen seassa odottamassa sitä päivää, jolloin minä jaksan nähdä vaivaa ja paneutua tähän tämän ansaitsemalla ja vaatimalla kärsivällisyydellä.
Mutta tää on vähän tällainen kipupiste mun tässä neulojen urallani, koska mä niin älyttömästi näin vaivaa tohon kirjaneuleeseen, että se oli niin kuin raskasta tehdä ja niin kuin oli jotenkin tosi haastavaa tämän puuvillalangan kanssa. Niin. No, katsotaan mitä tästä tulee. Koska mä ajattelin, että jos tätä jatkaisi tätä kuvioa, tekisi tähän niin kuin jotain vähän samantyyppistä tähän alle. Koska sit se on vähän hassu, että jos mä jatkan pelkällä punaisella ja sit mulla on niin kuin tässä suoraan rinnan alla tällainen vyö tätä, joka on tiukka ja sitten tulee taas löysempää helmaa, niin se on ehkä vähän hassu, mutta katsotaan miten käy. Mä en ole muuten tajunnut nyt yhtään laskea näitä pisteitä. Mäkään. No. Purettua lankaa. No, tässähän sitä. Aa, Tässähän sitä. siinähän sitä. Mitäs lankaa se on? Tää on sitä, mitä sullakin on. Rauma, Karn. alpakka, lin. Joo, just se. Joo. Ja tästä oli tulossa höttötakki, mutta ei höttö, ei nyt. Ei. Joo, sehän on se Meiju Kallion, vai mikä hänen nimensä nyt on. Niin Joo, mä en sit kuitenkaan sitten ehkä niinku tykännyt siitä. Joo. Tällä tavalla. Joo. Siis mä en tiedä oikein, että onko toi lanka jotenkin haastava. Se on jotenkin tosi ihana. Mä ihastuin tuohon lankaan. Mulla on viininpunaisena tai semmoisen ruosteenpunaisena. Niin mä ihastuin siihen tosi paljon, mutta se on jotenkin haastava. Ja sitten ehkä se mallikin on vähän haastava, koska siinä on tosi pieni jotenkin se niin kun, kaulan ympärys. Tai siis miksi sitä sanotaan? Et siinä oli tosi vähän silmukoita ja sitten se kuitenkin on vähän semmoinen niin isohko tai semmoinen jotenkin niin kuin, niin se oli vähän jotenkin haastava. Niin mulla on se kesken vielä myös. Mutta Aino päätti nyt, että nyt saa riittää. Joo. Tota on muuten ihan sikaärsyttävä purkaa. Niin on. Koska mä purin sen kerran ja aloitin uudestaan eri silmukkamäärällä, niin minä tiedän mitä sinä käyt läpi. Mulla on tällainen mahtava. Tämä on vähän kuin jättimäinen sitruuna tai joku. Tää on Katian Alpaguina. Nämähän on mahtavat tämmöiset isot pallerot. Niin, mä aloitin tästä Petitenitin Anker paidan ja oli huono lankavalinta siihen. Ja minäpä sitten purin. Tässä on varmaan 150 grammaa, ellei 200 grammaa. Ei tässä varmaan 200 grammaa, mutta varmaan 150 grammaa. Sitten viimeinen kohta, nappikokoelma. No, nappikokoelma. Ainolle ekstra piste tästä ihanasta purkista. Tää on tämmöisten sekalaisten nappien kokoelma. Ja sit mulla on vähän tämmönen järjestyneempi. Niin, on tämmösiä. Mikä rapina. Saanko mä näyttää tälleen? Niin Joo. Vaikka mitä ihanaa. Sakset. Siellä on näitä teekannuja. Mä näytän vielä se. Yksi teekannut. Musta on hieno toi. Ilves. Ja siis just tämmönen niinku herkkupurkki. I love it. Mullakin on ollut joku tällainen, minkä mä oon sanonut mun äidiltä. Mutta sitten minä olen järjestänyt ne tällaisiin lokerikkoihin. Mulla on mukana vaan kanssa nämä, koska mulla on myös sit semmonen isompi. Onko sullakin semmonen isompi? Vai onko tossa kaikki? On mulla vielä yksi semmonen vähän isompi, missä on isompia nappeja. Ja semmosia, mitä on enemmän. Joo. Niin mulla on kanssa tällaisissa näitä. Ja huomaa heti, että mun sävyt on tummemmat. Ja vaikka on täälläkin tällaisia. Mut sitten niissä isommissa, ja niitä mä en nyt kaivannut tähän, mutta löytyy. Kumpi voitti? Mulla ei ollut paritonta sukkaprojektia, eikä mysteerineuletta. Ja sulla ei ollut mysteerineuletta myöskään tässä. Ja sulla ei ollut päättelemätöntä työtä, eikä hihatonta.
Eli katselkaa voittajaa. Mut katselkaa oikeasti Ainon paitaa. Siis tämä on ihana tää nappipaita. Ei kun siis helmipaita. Tämä on ihana. Se oli haaste. Ja seuraavaksi, olisiko keskeneräisiä? Mitä sulla on teossa? No, mulla on tästä mun purkuprojektista ja tästä mun hilloamastani. Purusta ja hillosta. Joo. Jop. Niin. No, tääkin on vähän tämmönen sekamelska, kun mä aloitin ja purin ja niin. Niin siis onko tässä nyt sitä alpakkalinjaa ja sitten Lohittaren luolan. Ilmatar? Joo. Okei, joo. Niin mä tein niistä vyyhdin. Mä siis suunnittelen semmoista kietasu-takkia, semmoista lyhyttä tai paitaa. Mutta hei, Novitalla oli semmoinen ohje. En pidä ohjeista. Anteeksi. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Kyllä mä ymmärrän hyvin, että sä haluat tehdä itse. Niin, ja mä en jaksa, en kykene lukemaan ohjeita. Niin, joo. Mut sun niinku skillsit on sillä levelillä, että sä pystyt itse suunnittelemaan niitä, niin se on musta tosi siistiä. Mut sit se myös vaatii ilmeisesti sitä, että sä myös oot purkanut tämän jo kerran. Mm-hmm. Mitä ehkä mun hermot ei ehkä riitä siihen. Mä oon purkanut sen 2 kertaa oikeastaan. Ekaa kerran mä olin tehnyt sitä tämän verran. Okei, joo. Sitten että ei ole hyvä. Ja sitten tokalla kerralla mä olin tehnyt sitä vaan sellainen 2 senttiä. Okei. Niin tästä sitten tuleepi kietaisu, takki. Ja täällä on näitä hienoja silmukkomerkkejä, jotka aina teki niistä, mitä mä toin hänelle sieltä yhdestä anime-kaupasta. Siis mä en ole yhtään anime-ihminen, mutta sitten siellä on semmosia hauskoja pieniä juttuja. Tää ei niinku tarkenna. Tää ei tarkenna yhtään. No ei se mitään. Mutta onpa hauskaa. Siis tässä on niinku villaa ja sitten tää on lohittelulle villaa ja sitten sitä Raumakaarnin alpakkalinjaa, missä on sitä... Onko se niinku alpakkaa? Ja pellavaa. Niin olikin joo. Okei, joo. Tää me ei ole ihan sekaisin langoissa. Tää tuntuu musta ihanalta, pehmeältä. Ja tää näyttää kivalta. Kyllä. Niin näyttääkin. Se on nyt sun prioriteetti numero 1. Joo. Kun valmistuisi. Ja sitten toi sukka-asia ja sitten noin 2 huiviasia, mitkä tuossa tuli äsken. No, mutta sehän on aika hyvä. Valmistuneesta puhumme seuraavassa jaksossa, koska Ainolla on 1 valmistunut, mutta mulla on silleen, että mulla ei ole vielä ihan, niin mä haluaisin ehkä, että nyt voisi sitten niinku useampi, niin me voitaisiin esitellä. Mä voisin kertoa vähän tästä Neulemaratonin saldosta. Mä en ole laskenut niitä metrejä vielä, ja todennäköisesti mä päivitän sitten vaan Instagramiin niistä. Me löydymme siellä samalla nimimerkillä, Syystuuli Knits. Niin Syystuuli Knits. No joo, niin sinne ehkä tulee ne metrit. Mä tein tällaiset ponnarit. Tää on siitä Ainon itse Ainon itse kehräämästä Villaöveri langasta. World of Wool kaupasta. Unicorn sekoitus. Niin hän on sellainen. Ja sitten ihan vaan jostain Novitan 7 veljestä raitalangasta, joka on jotakin vanhaa. Tää oli mun jämälanka, niin tällainen toinen. Ja joo, ne tuli valmiiksi. Sitten toinen aloitukseni oli tämä Petitenitin Fortune paita, jonka teen ohjeesta poiketen puuvillalangasta enkä mohairlangasta. Ja teen myös niin, että tässä hihassa ei ole noita kuvioita, että se vähän rauhoittaa tätä Dropsin muskat. Ja tämä edistyy. Mulla on into tehdä tätä. Että ihan hyvin on edistynyt tässä. Niin Kyllä. No tässäpä sitten on sen Cherry paidan tilanne.
Mulla oli ihan hirveä semmonen alkukankeus siinä ja mä päädyin purkaa sen, kun tosta takakappaleesta sen alun, minkä mä olin tehnyt. Mä olin ihan silleen, että en kestä. En oo siis juurikaan mitään bitsiä tehnyt tässä elämässä. Enkä tiedä, olenko muissakaan elämissäni tehnyt, en varmaan. Varmaan, kun se ei sujunutkaan ei hyvin, mutta niin tämä ensimmäinen osa on nyt sitten valmis. Kyllä se pitsi tästä sujuu. Mulla oli vähän semmoista alussa takeltelin tämän suhteen. Se on se kokemattomuus tässä tämmöisen suhteen ja vaati vähän kärsivällisyyttä. Mutta kyllä tästä paita vielä tulee. Siinäpä oli keskeneräisiä tällä erää ja siinä oli neulomaraton kuulumisia. En ehtinyt neuloa niin paljon kuin halusin, mutta ehkä se on vähän kaikilla samaa. Ja täällä oli tällainen viikko ja viikonloppu. Ja musta oli hauskaa, että me ryhdyttiin tähän haasteeseen, vaikka mä aluksi olin mä ehkä jaksa. Mutta oli kyllä hauska. Ja oli kiva juttu. Ja seuraavassa videossa varmaan kerrotaan jotain meidän valmistuneita, eikö joo? Mm-hmm. Mä oon kuvannut vähän semmoista päiväkirjamaista kontenttia, kontsaa, sisältöä. Kontsaa. Kyntsää. Kontsaa, kontenttia meidän tästä elosta ja olosta, mutta en tiedä, se on vähän ripotellen, niin katsotaan, että mitäs tehdään, mutta tämä oli nyt tällä erää tällainen video. Kiitämme kommenteista ja otamme ilolla ja riemulla vastaan myös tulevaisuudessa kommentteja, kysymyksiä ja ehdotuksia, ihan mitä vain. Eli kiitämme. Ja onkohan jotain muuta vielä? Musta tuntuu, että mun pää on niinku ihan tyhjentynyt. Mä en syönyt edes aamupalaa, kun mä olin silleen, että no niin. Kuvataan. Kiitos ja kuullaan taas. Heippa! Heippa!